Ekologinen septi- ja kasetti-WC-huuhteluaine Solbio on Carvanarin ja luonnonystävän valinta. Nyt ollaan täällä Stellplatsi Harmaavesien ja Kempsan tyhjennyspaikalla. Täältä lähtee meidän harmaavedet sitten tyhjentymään, kun vedetään kahva auki ja tosta ne valuu. Siellä on auton keskellä sitten tuo semmonen kaivo, harmaavesikaivo. Ja meillä on täällä takana vara Kempsa jo täynnä, niin se otetaan täältä. Otetaan tuo padelkassi eka alta pois. Tää täältä näin ja päästään Carvanarin lempipuuhaan Kempsan tyhjentämiseen. Mutta tällähän se käy kätevästi. Sinne se menee. Helppoa ja kivaa. Joo. Ja tuossa lukee Kein Trinkwasser, ettei ole sitten juotavaa vettä. Tästä ei kannata ottaa juomavettä, se on erikseen tuolla. Katsotaan, tuleeko tästä vettä. Tulee. Oho! Ja tulee aika hätäseen. Joo, tää täytyykin tehdä tällä, että laittaa se eka tonne. Tää on vähän niinku huuhteluvesi kans tolle. Etkö me tyhjentää se toinenkin? Se voi olla, että tyhjennetään toinenkin, joo. Kato tällä kun... Noniin. Kyllä se vaan tulee vauhdilla sieltä. Jännä juttu, että se tulee noin vauhdilla sieltä. No se on onneksi kuitenkin puhdasta vettä, että siinä ei mitään. Homma hoidat, mä lähden hakemaan paperia. Joo. No tämmöstä. Kohta lähdetään jatkaa matkaa. Freedom! Keep your ear to the ground. Talking about freedom. It's the best show in town. Best show in town. Freedom. Well. Freedom. I give you freedom. Yes, it's right. Freedom. Start right now. Freedom. Get your freedom tonight. Freedom. Täällä seistään Saksassa Staussa. Ilmeisesti joku kolari. Ollaan siis tovin aikaa jo seistykin. Me ollaan nyt tultu Lübeckistä niin tarkalleen 333 kilometriä 100 metriä. Ja kello on 3:55. Ja meillä olisi matkaa vielä 550 kilsaa. Tää näyttää 22-30 noin suunnilleen niin kuin perillä. No mä luulen, että me ei ihan epernäihin ajeta. Mutta auto on kuluttanut 11,2 litraa. Me ollaan tultu semmoista 100 suunnilleen koko pätkän, mitä nyt tässä on ollut jonkun verran tietöitä, niin niistä tietty hiljempaa ajaa, mutta sellaista 100 pyrkinyt tuossa ajelemaan. Ja tähän asti on rullannut ihan kohtuullisesti tää liikenne, mutta nyt tuolla on ilmeisesti tosiaan joku kolari ja tää on kai aika pitkäkin tää stau ja on ollutkin jo aika pitkä. Katsotaan nyt mihin se muodostuu sitten. Mutta
meidän täytyy nyt vähän suunnitelmia muuttaa, että mihin me sitten oikein yövytään, mutta kuitenkin sen verran pitkälle ajetaan, että jätetään huomiseksi vaan sitten joku semmoinen kohtuullinen rykäsy, vaikka joku paristaa. Kyllä me nyt varmaan 200-300 kilsaa ainakin ajetaan vielä tässä. Että joo, tämmöistä. Jännä juttu kyllä, että sitten kun se ruuhka purkautuu, niin se purkautuu kyllä ihan niin kuin näin. Että siinä oli jäljet, että siellä on joku isompi auto kyntänyt vähän tonne Pientareen puolelle, mutta sekin oli jo putsattu. Jäljet oli vaan enää siinä, tuoreet jäljet. Mutta sitten tietenkin kun se aiheuttaa tommosen ison ruuhkan, pitkän ruuhkan, niin kyllähän se kestää. Mutta sitten kun se lähti näin, niin, ja nyt tuntuu, että eihän täällä ole ketään täällä liikenteessä. Mutta aika jännä. Ei mitään, taas mennään ja vielä olisi matkaa kuitenkin se 520 kilsaa, että ei ehkä ihan perille asti tosiaan ajalla, mutta pari-kolme tuntia ehkä tässä ajalla. Jaahas, kyllä me nyt tänään ollaan ainakin mun mielestä saatu ihan oma osamme näistä Saksan Staugefahrteista eli ruuhkista. Tää on aina niin tuuria, että tietenkin se sunnuntai on siinä mielessä paras päivä, että kun ei ole pääsääntöisesti rekkoja liikenteessä, mutta nyt on, niin kuin näkyy, niin paljon muutakin liikennettä kuin vaan rekkaa. Ja on ollut kolarien aiheuttamia ruuhkia ja sitten ihan näitä vaan isojen kaupunkien ympärillä, niin sitä liikennettä on vaan niin valtavasti täällä. Ja nyt me ollaan ajettu 462,6 kilometriä ja sieltä City-parkista ja matkaa meillä olisi 415 kilometriä, mutta ei me nyt ihan perille tosiaan mennä. Auto oli nyt tällä hetkellä niin tällä matkalla kuluttanut 11,2 litraa keskikulutus ja pidän ihan erinomaisena kulutuksena edelleenkin. Kilometrin jälkeen poistu moottoritieltä. Joo, poistutaan sitten tältä moottoritieltä seuraavalle ja kyllä se on mielenkiintoista, että mikähän vuosikymmen se on, kun täällä on niin paljon liikennettä, että ei vaan niin kuin liiku enää mihinkään. Että tässä on ollut sillä, että välillä me ollaan pystytty ajaa ihan niin kuin hyvää matkaa johonkin suuntaan vastaan tulevilla, on sitten ollut aivan kilometriä tolkulla noita seissyjä ja sitten taas välillä meillä tällaista. Tänään ei ole ollut semmoinen niin kuin oikein lentokeli niin sanotusti. Mutta tällaista se on. Ei meillä nyt sinänsä, meillähän ei ole niin kuin tavallaan kiire, mutta olisi se tietyllä tavalla ollut kiva päästä vähän ehkä pidemmällekin tänään. Onkohan toi muuten tuolla, kun katsot, niin tommonen sisälaskettelukeskus. Vähän näyttää siltä. Semmoselta. Kyllä mä vähän luulen, että se on. En mä nyt oikein muutakaan keksi, mikä muu se voisi olla. Kyllä se aika lailla semmoselta näyttää. Joo. Jep. Skimpamäki. Joo, mutta tällaista nyt. Kello on siis kello on 17.38, että näin.
Ja sitten ei muut kuin tankkaamaan. Nyt on vähän edullisempaa kuin Ruotsissa oli se 2,15, niin nyt 1,76. Tankkaa ihan mielellään. Jos vielä nyt tankkaisi silleen, ettei mene yli. Joo. Katsotaan vielä, että se pitää kuutinsa. Kyllä, 1,76 ja 9. Ja 11,2 oli tosiaan kulutus. Hieno homma. Tää meidän videot on ihan täynnä vaan pelkkiä kulutuslukuja koko ajan. Niin, pelkkää kulutusluku. No sitä aina kysytään, paljon toi auto kuluttaa ja paljon oli kulutus ja nyt sitä on sitten kerrottu. Ja tästä eteenpäin ei kerrota kertaakaan. Tää on viimeinen tankkausvideo, ei vaan. Jep. Täällä on lämmin. 22 vai 3 astetta oli lämmintä, niin pärjää tällainen teepaita sillä. Ihan kiva. No niin, nyt mennään ihan justiin Belgian, Saksan ja Belgian rajan yli, eli Belgian puolelle. Ja kello on nyt 6:05 ja katsotaan 3 tonnia viiapas. Mitähän tossa oli? Nyt en nähnyt kyllä. Kyllä haluan katsoa tietoja. 90 moottoritiellä. No niin, odotetaan nopeutta. Seudulla saa vetää kans 90. Joo. Onko täällä joku maksullinen viiapassi vai mikä? Onko täällä maksumoottoriteitä muuten? Sitä ei tullut muuten tutkattuukaan. Hauskasti on puut kasvanut niinku tien yli tällainen kaareksi. Täällä on hienoja taloja. On ollut hienoja taloja, kyllä. Täällä ollaan nyt Belgian maaseudulla. Ehkä tää nyt on aika lailla maaseutua kuitenkin. Vaikka tässä tämmöistä pientä kylää on, mutta peltoja ympärillä, että Mahtavia taloja täällä on joka puolella. on ollut kyllä hienoja, vanhoja, isoja, mutta ne on ollut melkein kaikki tuolla vähän niin kuin puiden takana piilossa, että sit tässä on tämmöisiä 80-luvun taloja, ei niin nättejä, mutta sitten on vähän vanhempaa. Poistu liikenneympyrästä ensimmäinen liittymään. Paikallinen kirkko, kyrkka. Jaa. Mitä? Ei mitään, kattelin vaan näitä. Mielenkiintoista. Aikamoista rappusat oli Aja tuossa. liikenneympyrään ja poistu ensimmäisestä liittymästä. Tie nyt ei ole mitenkään maailman parhaassa kunnossa, mutta muutenhan tää on ollut. Päästiin tänne Kelmikseen, aika hauska paikan nimi. Sanna ja Siru katteli tän tuolta Park Fortnightista. Tää on Aachenista, Aachen on just Saksan puolella, niin tästä oli itse asiassa kylttejä, kattelin 8 kilometriä Aacheniin, mutta tää on justiin taas Belgian puolella. Mentiin tosiaan tämmöisen kivan kylän läpi. Tää on itse asiassa ihan kivassa kylässä. Ilmainen matkaparkki. En tiedä oliko tässä sen kummempia palveluja, mutta tuolla oli vissiin joku, olikohan siellä joku vessasysteemit. Joo. 600 kilometriä noin pyöreästi paukautettiin tänään. Te nyt varmaan justiin sen veditte, kun te tulitte vielä niin tuolta Raavesta tuohon
Cityparkkiin ja Joo, näin. Miltä tuntui tänään veto? kivalta, Ajaa siis. kivalta tietysti. Vaimosen aina tietää paremmin, miten matka meni, mutta nyt jos mä joudun ihan itse omin sanoin kertomaan, niin olihan siinä sadetta ja aurinkoa ja autoja niin hemmetisti, Niin on. peijoonisti, jos Peijoonisti, lainaksi on kyllä. se. En tiedä, joka vuosi vaan tuntuu, että nuo autot niin kuin lisääntyy ja lisääntyy. Niin on. Ruuhkia paljon, mutta mikä se on, kun on matka kotiin mukana, niin Niin on. mikäs meidän on ollessa? Kyllä, joo. Joo, siis tällä kertaa se on niin tuuristkin aina välillä tuon Saksan läpikin ajaminen, että välillä on niitä kertoja, kun sä ei tuu stauta. Ja nyt tuntuu, että me oltiin niinku harva se hetki siellä niinku seisomassa ja oli väkeä ja oli kolarin takia, oli jonkun ulosajon takia, oli sitten ihan vaan, että kun oli liikennet niin paljon, niin näitä kaupunkien ympärillä ja sillä. Mutta nyt tultiin tänne tosiaan. Meillä on semmoinen joku 300 kilsaa rapiat sitten tonne huomenna ajettavaa sitten sinne Eperneihin ja nyt on tämmöistä pientä iltapalasalaattia ja sitten pienet tapakset ostitte sieltä Cityparkista, niin semmoista huitastaa tänään vielä tähän kevyttä iltapalaa niin sanotusti ja Aamupäivän huomenna tehdään töitä. Se on totta, joo. Sulla on palaveria ja meikäläinen editoi ja sen jälkeen lähdetään. Urheilukenttä vieressä, että jos haluaa Lähdetään sporttaa sen. Joo, Cooperin vaikka aamulla, niin... No niin, jos vaikka semmoinen pienet vedetään hiet siinä, niin katsotaan. Tai sitten voidaan kellottaa, jos rouvat juoksee. Tuo on parempi idea. Jes, näin me tehdään. Hei, ei muuta kuin me jatkuu ilta tästä ja hyvät työt. Huomenna palataan videon pariin. Niin, herra on olutta, mulle ei. No, tää on tämmöstä. Ei me aina tasa. Huomenta. Täällä Kelmisissä ollaan. Näytän tästä nyt, mulla on tää France Passionin kartta, niin, jossa nyt näkyy, mutta tässä on Ranska, Belgia ja Saksa on tuolla, niin Aachen on tossa ja Kelmis on ihan rajan toisella puolella tuolta me ajetaan sitten, no suunnilleen jotenkin näin, me täältä tullaan ajellaan tänne Raimsiin ja Eperneihin ja Epernei on tossa, eli tosta tonne ajetaan. Voisi nyt sanoa kohtalaisen Pohjois-Ranskassa ollaan sitten. Eli tässä tää Champagnen alue tavallaan on täällä, niin sinne mennään. Eilen katsottiin jo vähän niinku paikkaa, mutta ei ole vielä päätetty, että mennäänkö nyt ensiksi semmoiselle viinitilalle, tämmöisiä France Passion majoituksia, vai mennäänkö Eperneihin matkaparkkiin. Mutta pari yötä varmaan siellä alueella ollaan. Tää itse Kelmisin matkaparkki, niin tää oli tosi rauhallinen yöpyö. 15:08. Toki oltiin jo hereillä silloin, mutta niin alkoi kirkonkellot kyllä raikaamaan siihen tahtiin, että jos ei olisi ollut hereillä, niin varmasti olisi herännyt. Mutta ei mitään, aurinko näyttäisi paistavan. Että varmaan ihan kiva keli. Nyt aletaan laittaa sitten noita Anglemorts-tarroja ja itse asiassa vielä autoon toi meidän tää low emission tarra eli päästötarra tuohon autoon. Niin sekin, tuo Ranskan päästötarra. Niin sitten lähdetään kurvaille. Nyt laitetaan Ranskan tarraa sitten, eli tää Ranskan ympäristötarra. Tohon kulmaan se suunnilleen tulee. Noniin. Täältä sitten tää ja nyt pitää muistaa, että miten tää otettiin. Tosta otetaan ensiksi toi. No ei tää nyt mennyt ihan niinku... Kumispäin toi niinku oikein tulee. Näin päin. Näin päin se tulee tuohon. Siinä se nyt on. Aha, vintis, mutta... Ajaa asiansa. Oliko tässä takana vielä joku? Voi olla, kun se muutenhan siitä tulisi. No,
Se on nyt siinä. Noniin. Joo. Yksi tarra liimattu. Ja sitten mennään liimaa toiset. Joo. Tää ei nyt mennyt kyllä ihan niin hyvin kuin se olisi voinut mennä, mutta nyt se meni just noin hyvin kuin se meni. No mikä siinä on vikan? Sä sanoit, että se on vinos. Mennään katso ulkoa. No nyt laitetaan ne Ranskan kuuluisat Anglemorts tarrat tähän näin. Meillähän on tosiaan ne sellaiset uudelleen asennettavat. Eli, mutta tärkeää on saada se, että tästä kun pyyhkii tän, niin tää pitää olla kuiva, että se sitten pysyy se toi uudelleen asennettava tarra paikoilla. Oho, eipä roskata. Pannaan noin tohon nyt noin ja tosta otetaan yksi tämmönen. Eli tää me ollaan käytetty jo parilla reissulla tämä tarra. Oho, tää on muuten semmonen, että tää ei enää välttämättä kuule pidäkään. Laita. Tää on nyt ollut jo niin monella keikalla messissä. Jees. Tästä. Pohja sitten. Joo. Se on ihan uusi tarra. Tää on neves. Sitten katsellaan, meneekö tää nyt suoraan päinkään, mutta On hieno. no sitä en tiedä, mutta siinä se nyt kuitenkin on ja toiselle puolelle samanlainen ja tossa on toi tausta ja sitten tonne perään vielä yksi. Siinä ne sitten on sen aikaa, kun Ranskassa kurvaillaan ja otetaan ne sitten irti, kun päästään Ranskasta pois. Mutta tosiaan nämä on ollut sillä ihan käteviä, että nämä niin kuin toi yksi, on yhtään nyt en enää käytä, siinä oli sen verran hiekkaa välissä, niin en viitti laittaa. Mutta nämä on kestänyt niin kuin aina sen suunnilleen 4 vetoa ees taas. Pari keikkaa aina per tarrat. Se on ihan hyvä. Heippa vaan Kelmis. Mihin suuntaan käännetään muuten? Aloitetaan ja katsotaan mihin suuntaan käy. Tonne oikealle. Mennään oikealle, katsotaan meneekö oikealle. Oikea se reitti. Joo, mennään tonne alas. Me lähdetään siis etsimään. Joo, mennään tosta oikealle vissiin. Ei voi muualle mennä, niin hyvä mennä oikealle. Joo, katsottiin netistä, että täällä Belgiassahan tarvitsisi yli 3,5 tonnisilla olla jonkunlainen vinjetti. Sen saa kuulemma rajalta, no rajan ohi pyyhkästiin komeasti, mutta sitten huoltoasemilta, että mennään nyt ensimmäinen totaali, mikä tuossa nyt löytyy, mennään kyselemään vähän, että mikä meininki, että tarvinneeko sellaista ja onko heillä myynnissä. Ja sittenhän katsotaan, ja mitä se maksaa sitten. Niin. No, se maksaa mitä se maksaa. Viime vuonna ettiin kyllä Belgiassa Zorrolla ja ei meillä kyllä mitään ollut, mutta ei me kyllä saatu mitään sakkojakaan. Mutta vuodessahan ehtii asiat tietenkin muuttua sekin, että mutta katsotaan. Pysähdyttiin tosiaan tähän totaaliin, tämän kylän totaaliin ja no siellä ei sitten henkilö puhunut sanaakaan englantia, mutta antoi meille tämmöisen postit-lapun, missä lukee Joel, Joan, eli Jouane, jotenkin sillä lausutaan varmaan autoroute. Googlataan nyt vähän, katsotaan, että missähän mahtaa olla ja mikä homma, mutta se ei nyt sitten oikein muuten saatu selvää. Se on niinku Tällaista. No, nyt lähdettiin metsästää sitten tosiaan sitä Joel, se on Douane, eli miten se sitten ikinä lausutaankaan, niin
semmonen paikka, mistä sitten vinjetin vissiin saa. 8 kilometriä vähän niinku takaisinpäin. Kohtahan se nähdään sitten. Eli tossa nyt on tommonen Zolduane paikka. Se näytti kyllä niin kiinninnäiseltä mestalta. Zolduane. Mielenkiintoista. Saako siitä mitään, mutta erikoisen näköinen. Mutta raja on tossa ja katoppa, onko ovi auki. Ei. Okei. Tää on varmaan vanha mesta sitten. Ehkä joskus saanut täältä. Nyt emme aika hiljasta. Joo, tuolla on antiikkikauppa. Ei kyllä täältä saa yhtään mitään, mutta olis voinut. Se on vanha raja. Tää on vanha kato, tossahan on raja. Niin tää on vanha toi rajapaikka. Okei, mutta tästä ei saa. Tästä ei saa, taisi ollutkin liian helppo juttu, mutta mietitään vähän. Tää ei olisi ollut edes koukkaus, koska tälle isolle tielle meidän piti tulla joka tapauksessa. No. Nyt sit ihmetellään. No niin, ja tää meidän tulliseikkailu sen kun jatkuu. Nyt tossa toi punainen rakennus edessä, toi 2-kerroksinen, niin se on nyt sit toinen tullirakennus. Zolduane, Douane. Niin mennään kattoo, saadaanko me sieltä jotain vinjettiä vai ei. Ei tiedä. Mielenkiintoista tulee olemaan. Toi nyt näyttää, onhan siellä valot sisällä, mutta tsiikataan miten käy. Sitten vedetään vielä ympäri. Ja sitten sen jälkeen, jos ei tuolta nyt saada, niin se on kiinni. Onkohan siellä suljettu? No, mennään vielä no, me joka tapauksessa joudutaan vetää ympäri tossa, niin on tää aikamoinen show. Katsotaan. Ollaanko pyöritty ihan turhaa täällä. Mutta aina oppii uutta. Jaa. Sitten etsitään tästä vaikka sit seuraava huoltoasema. Niin tossahan on Bonjour. Siitä sitten seuraavaksi kyselemään Hellerhur. Kato. No. No, nyt on taas hymyä ja naurua. Joo. Belgiassa ei kuulemma tarvitse muuta kuin rekat. No niin. Niin, että me voimme ajaa takaisin sen lenkin ja lähteä backiin. Ja sitä paitsi me ei oltaisi tästä saatu muutenkaan, koska me Tää on ollaan Saksan Saksan puoli. puolella. Mehän tultiin just Saksan rajan yli. Jos joskus tunnet itsesi tyhmäksi, niin itse asiassa nyt on semmoinen fiilis, että no mutta tulipahan kurvailtua. Se on aina hyvä selvittää nää ja nyt kun me tää opitti, sitä mä ajattelin, kun tuossa sanoin Sannallekin aikaisemmin, että eihän me viime vuonna kun me Zorrolla ajettiin, niin ei meillä mitään ollut vinjettejä, mutta ja itse asiassa tuossa äsken kun oltiin, niin mä sanoin kanssa, että meillähän on M1-luokan auto, että mahtaakohan koskee vaan yli 3,5 tonnista tavaraliikennettä ja näinhän se olikin. Eli ei se mitään. Pääsi, että on asia varmistettu ja ei tule sitten mitään jälkiseuraamuksia. Ja nyt jos te katsotte tän, niin te tiedätte jo ennakkoon, että ainakaan vuonna 2023 ei tarvitse. Jes, näin ja me jatketaan sitten matkaa. Joo, jos eilen jäi epäselväksi minkälainen tää rajanylitys tässä on tosiaan niinku Saksan ja Belgian välissä, niin tällainen, otetaan tää uusiksi. Kertaus on opintojen äiti.
Ja ei siis matkailuautot, vaikka olisi yli 3,5 tonninen, niin ei tarvitse. Toi koskee vain noita kuorma-autoja. Toivotaan, että se nainen oli oikeassa. Joo, no kyllähän siinä itse asiassa, kun nyt tarkkaan katsoo ton kuvan, niin siinähän kuvakin kertoo, että se oli kuorma-auto, kun Greta menee siinä, me mennään ohi. Okei, me saadaan sitten 90 kovempaa ajaa, mutta me otetaan nyt niinku johtoauton paikka. Onneksi. Till the light runs out, I will sing with all of my heart. Still your praise I'll shout from the morning until nightfall. I'm drawing in closer. If you make me laugh. Kyllä tää on lepposampaa. Heti huomaa, kun tulee tänne Belgian puolelle Saksasta ajamaan, niin liikennettä on vähemmän huomattavasti. Ja jotenkin totta kai sitä myöden myös rauhallisempaa ajaa. Onks vasenta kaistaa? Joo. Because of your relentless pursuit,